Italialainen Luca Panto vastaan Ionut Iftimoja. Romania on seuraava kamppailu. Ja tämä superottelu on suunniteltu sarjaan yli 96 kiloa, eli raskaan sarjan kalusto on kehässä. Italialainen Luca Panto on vasta 23-vuotias ottelija. 103 kiloa hänellä painoa, pituutta 193 senttiä. Otteluita 29 ennen tätä kamppailua, voittoja 27, tyrmäysvoittoja 12, pari tappiota. Ja Italian potkunyrkkeilymestaruus hänellä takana vuodelta 2010 ja 2011. Akademia Muscara K1 Fight Team on seura, jota hän edustaa. Ja alun perin 14-vuotiaana hän aloitti potkunyrkkeilyn ja sillä pehmeämmällä tavalla, kuten nuorena yleensä aloitetaan, eli semikontaktotteluissa, josta sitten tietysti hyvä tekniikka kehittyy. Ja sitten kun tekniikkaa lisätään, ammattilaisten kovuus ja voima, niin lopputulos on meillä nähtävissä tänään. Ja Italiassa muutenkin potkunyrkkeily on Petrosianin veljesten myötä noussut suureen arvostukseen, eli K1. Tähti Georgio Petrosian ja myös hänen pikkuveljensä on otellut todella hyvin. Mutta ennen kaikkea Georgio Petrosian niin on supermestari, voittanut 2 vuotta peräkkäin K1:n alle 70 kilon sarja. Ja silloin tietysti kiinnostus maassa lähtee uuteen nousuun. Milanolaiselta salilta Luca Panto tulee, ja Milanossahan on suuri panostus kamppailu-urheiluun. Siellä muun muassa OPI 2000 ammattinyrkkeilytiimi on avannut tuommoisen ison harjoittelukeskuksen, jossa potkunyrkkeilijät ja ammattinyrkkeilijät harjoittelee sulassa sovussa, ja siltä salilta myös potkunyrkkeilijät voivat hakea perusosaamista käsitekniikoiden osalta. Tässä Ionut Iftimoje, 33-vuotias romanialainen, 100-kiloinen järkäle. Hänellä pituutta 186 senttiä. Ja kuten yleisön reaktiosta huomaa, niin kotikylän mies on tulessa. 38 ottelua ennen tätä kamppailua, voittoja 33 ja tyrmäysvoittoja peräti 21. 5 tappiota on takana, ja tämän herran erikoistekniikka on yläpotkut, eli kempokarate salilla on käyty ja yläpotkuja on opeteltu. Wimpandin Weevil Rakjuun tahdissa on saatu myös Ionut kehään tässä, ja ei ainakaan Simo jää homma kiinni siitä, ettei kotiyleisö kannusta. Kyllä, Ionut Iftimoje on meille Fight Club-faneille ja seuranneille tuttu kaveri näistä Romanian Supercombat-lähetyksistä. Lyhyt, vahva, jässikkätyyppinen kaveri. Kovat lyönnit ja sitten tuo yläpotku nähtävästi on hänen spesiaalinsa ja oma erikoisuutensa. Sitä en kyllä itse muista, mutta sen tulee varmasti näkemään tässä ottelun aikana. Ja Italian Luca Panto on uusi tuttavuus Fight Clubin ystäville, hieman kookkaampi kuin Iftimoje, ja nyt saamme sitten nähdä, että onko hän pystynyt kääntämään tuon kevyt kontakti aloittelunsa potkunyrkkeilyn puolella sitten täyskontaktiin ja kunnon moukkuun. Ja tästä lähtee käyntiin. Italialaisella siniset hanskat ja Romanian omalla pojalla punaiset. Ja tämä italialainen Luca Panto on siviiliammatiltaan opettaja. Eli hänen luokassaan ilmeisesti jonkinasteinen kurjajärjestys säilyy. Ja varmasti monet oppilaat sitten, jos ovat saaneet valvoa näin myöhään, niin Italian Eurosportin välityksellä katselee, että miten Maikka pärjää. Kyllä, kyllä. Maikka on todella kovassa tulituksessa tässä ensimmäisen alkuun sekunneilla, ja jatkuvasti tulee huomautusta kehätoverilta kiinni pitämistä tuon itellaisen kulmaan. Siinä hyvä liike sivulle, ja Iftimoje halkoo kovilla lyönnellään tuota
Pietra Neamtin iltaa. Ja kyllä täytyy myöntää, että yhtään yläpotkua emme ole nähneet vielä Iono Iftimoelta, vaan todella kovia lyöntejä ja vaarallisesti työntää kyllä päätä. Iftimo ei myös tuonne alas sitten tuon italaisen polven tien. Tosi vahvan oloinen jässikkä on tämä italialainen opettaja, joka siinä saa vähän väärään paikkaankin töitä ja vetelee välillä happea. Ja samalla tulee huomautusta jälleen kerran kiinni pitämisestä, jotenka fysiikka on italialaisleirissä hiottu kuntoon ja aika nopea noin isoksi mieheksi. Ja tämä varmaan tuottaa Ionutillekin vähän vaikeuksia, sillä harvoin hän on itseään tavallaan fyysisempää vastustajaa vastaan joutunut ottamaan. On totuttu siihen, että hän tuommoisena 186-senttisenä väkivahvana maanviljelijätyyppisenä ottelijana niin ryskää ja jyrää. Mutta italialaiselta pitäisi löytyä kyllä tota raakaa voimaa aivan yhtä paljon. Ja sitkeästi italialainen taistelee, mutta on koko ajan vähän vaikeuksissa tuolla kulmassa. Eli hänellä liikkuminen on nyt paikalla olevaa. Eli ei oikein tiedä, mennäkö eteen, taakse vai sivulle. Ja jää helposti makailemaan köysiin. Ja se on tietysti aika vaarallinen paikka. Mutta käytännössä italialainen ei ole yhtään hyökkäystä tehnyt itse, vaan koko ajan Romania härkä tulee eteenpäin. Kyllä, kyllä. Ja potkut on jääneet pois. Siinä tuli kummaltakin alapotkuyritelmä tuolle reisillä. Sitten pamahtaa kova koukku tuonne italialaisen leukaan, mutta mitä siinä tapahtuu? Hammassa lentävät ulos, mutta mitä? Ei tule luvunlaskua eikä mitään. Todella hyvin kesti kyllä tuon mällin italialainen Luca Panto, mutta nyt on kyllä todella suuri vaaramomentti olemassa. Ja tossa oli kyllä romanialainenkin vähän vieras koreen, koska eihän siinä ollut tuomarin välissä, ja vaikka hammassuojat lensi, niin siinähän olisi ollut paikka, kaveri katsoo hammassuojansa perään, niin täräyttää. Säännöthän sanoo, että ottelija pitää huolehtia siitä, että on koko ajan hereillä tavallaan ja suojelee itseään, eli ei tuossa saa vaikka hammassuojat tippuun, niin alkaa ihmettelemään, että minne ne lensi, vaan pitää keskittyä siihen, ettei kaveri täräytä, mutta onneksi oli romanialainen herrasmies, mutta nyt toi herrasmiesmäisyys on kyllä kadonnut. Sieltä tulee kovia vartaloiskuja, mitkä sattuvat selvästi tuohon Luca Panton komeaksi treenattuun keskivartaloon, ja jälleen sattuu kylkeen tuo koukku, ja Luca Panto oli todella pahasti kärsimässä tuon ensimmäisenä viime sekunteilla, ja tuon erän voimme varmasti hyvin mielin laittaa tuonne romanialaiseen Ionu Tiftimoen kulmaan. Ionu Tiftimoe ilman muuta 10-9 peitän erän, ja jollain tavalla, kun katsoo tätä italialaisen tyyliä, niin siinä on havaittavissa sellaista määrätynlaista kokemattomuutta. Nämä on hurjan näköisiä tilanteita, kun hän tiputtaa koko ajan omat kädet alas, tavallaan toi suojus hukkuu ja koko ajan on leuka auki. Ja monta kertaa on päässyt Iftimoi vetämään sinne, ja kun ajattelee, että yli 100-kiloinen ukko lyö kovan koukun, niin käsittämättömän hyvin kestää Luca Panto toistaiseksi noita iskuja, mutta tähän malliin, jos homma jatkuu, niin voi olla, että sammuu valot ennen kuin päästään kaikki kolme erää päätökseen. Kyllä, näin voisi kuvitella. Vaaramomenttia oli siinä viime sekunneilla. Luca Pantolla tuli kova oikea tuonne leukaan, ja sitten vielä vasen koukko viime sekunnilla tuonne kylkeen, niin Luca Panto pitäisi pysyä pois tuolta köysistä ja naputella siitä alapotkua ja pitää nuo kädet ehdottomasti ylhäällä, kun hän lähtee lyömään vastaiskua tuon Ionutin suuntaan. Käytännössä jokaisen tekniikan, kun hän tekee, niin samalla pudottaa kädet alas, nostaa leuan pystyyn. On kyseessä potkupolvi tai mikä tahansa. Oi, oi, nyt tulee stop-komennon jälkeen potku, ja siinä aivan oikein Ionutti protestoi, ja tosta voisi heittää melkein varoituksen. Se oli stop-komennon jälkeen sekunti, kun toi potku lähti. No, hän pyytää siinä anteeksi, mutta toi oli kyllä erittäin vaarallinen tilanne, ja kyllähän tässä Simo tyrmäys on ilmassa. Kyllä, nyt on vaaramomenttia aivan valtavasti tuolla Romanian illassa, ja kyllä hätää kärsimässä Luca Panto. Hän ei tiedä, mitä tekisi tuolle vahvalle järkeleelle romanialaiselle Iftimoille, joka tulee väkisin päälle ja paukuttaa leuka alhaalla kovia
lyöntejä. Potkua sinne sekaan ja polvipotkun vastaan, kun Iftimoe tulee keinutellen siihen leuka alhaalla. Kädet pitäisi kyllä liimata tuo Luka Panton ehdottomasti tuohon omille ohimoille. Kyllä, ja koko ajan liiku, potki. Ja taas kädet roikkuu, missä sattuu. Ja kyllä mun mielestä romanialainenkin voisi heittää välillä sen yläpotkun, mikä on hänen spesiaali tuolta kaukaa, koska italialainen tiputtaa tuota suojusta alas, niin nyt vaan ihan turhaa nyrkkeilee koko ajan, eli ei potki käytännössä ollenkaan. Voisi olla aika hämäävä tekniikka, kun italialainen ei odota nyt minkäänlaisia potkuja, niin täräyttäisi tuolta kaukaa taimaiseli alalyhen yläpotkun, koska se on yksi miehen lempitekniikoista. Kyllä, ehdottomasti, ja alapotkuakin voisi kokeilla yllättääkseen tuonne Luka Panton suuntaan, niin siitä pääsi varmasti tuohon puolietäisyydelle, ja nyt menee Luka Pantollakin jo hieman huitomiseksi, kun ollaan tuossa keskellä kehää, ja Luka yrittää väkisin lyödä takaisin Iftimoita, mutta ei se onnistu millään tuolla jäykällä hartialla, ja nyt tulee sitten varoitus Luka Pantolle kiinni pitämisestä. Eli tää erä on menossa 10-8 Iftimoille, ja lopputuloksen kannaltahan tämä näyttää hyvää, mutta jollain tavalla Rakille mainen on tämän italialaisen tekniikka kaikesta huolimatta. Väkivahva ja hyvä leukainen, ennen kaikkea kestää hyvin töitä ja ukko on, mutta vielä on niin kuin tekniikassa on vielä korjattavaa. Kyllä, todella paljon, sillä niin monta paikkaa olisi tuossa terävälle polvipotkulle ollut italialaisella Luka Pantolla, mutta hän ei pysty suoriutumaan siitä jatkuvasti leuka vaarallisesti pystyssä, ja onneksi nuo Ionut Iftimoen kovat kaarevat koukut menevät ohi tuolta leuasta, tai muuten tulee kyllä niin pimeä ilta kyllä etialaisen Luka Pantolle, että huppuu. Kyllä voi sanoa, että tänään romanialaista yleisöä on hemmoteltu, jos ajatellaan kokonaisuutena tätä iltaa, niin hyvä tempo on ollut päällä. Ja tässä tulee tuo tilanne, missä tuomari oli jo huutanut stop. Kaveri on köysien ulkopuolelta ja sinne vaan lähtee Luka Panto peräyttämään potkua. Pyysi sitä kyllä anteeksi. Tossa oli taas yksi oikea, joka tulee ihan suoraan italialaisen leukkaan, kädet ja suojus. Ja tossa toinen seikkailee ihan missä sattuu. Tämä on kyllä, ei ole valmentajan kannalta varmaan kiva katsoa, kun oma ukko ottaa tommosia moukareita vastaan. Näin on, 23-vuotias Luka Panto on tietysti hyvä kuntoinen nuori mies vielä, hän kestää iskuja, mutta kyllä nuo tuossa potkunyrkkeilyllä alkavat painaa, jos niitä jatkuvasti joka matsissa ottaa kovia paukkuja tänne yläkertaan, ja kolmatta erääkö siinä pikkuhiljaa aloiteltiin, ja kyllähän nämä kaikki alkuerät ovat menneet selvissä merkissä tuonne romanialaisen kulmaan. No niin, ja sieltä tulee Luka Pantolta yläpotku. Ja kyllähän tässä myös piilee se vaara, että italialainen jonkun tuollaisen kovan tekniikan tuolta kaukaa pääsee roiskauttamaan osumaan. Ja siihen mahdollisesti Iftimoe juoksee. Ja hänellä alkaa kellot kumisemaan. Toistaiseksi Iftimoella kädet pysyy ylhäällä. Hän löytää koukuilla tasaisesti paikkoja noille koville tekniikoille. Ja italialaisen oma tyyli on tavallaan ihan rikki. Hän ei oikein tiedä, potkiakko vai lyönä. Liikkuminen on huonoa. Hyökkäyksiä häneltä ei tule juuri ollenkaan. Ja taas paniikin on vain mennyt. Kyllä. Kiinni ottaminen, kyllä, kyllä. Luka Panto on hätää kärsimässä. Jatkuvasti nuo polvipotkut menee ohi, vaikka siinä on aivan navan kohdalla tuo Ionut Iftimoen kasvot, mikä olisi kyllä hyvä tilaisuus täräyttää kunnon polvipotkua, lopettaa kamppailu siihen. Ja nyt romanialaisyleisö kannustaa ja kovasti. Ja onkohan Iftimoella vähän tietysti semmoinen näyttämisen paikka kotiyleisölle, niin yrittää niin kuin väkisin voittaa tyrmäyksellä, ja tavallaan semmoinen maltti puuttuu, vaan hän yrittää väkisin lyömällä tyrmätä tätä italialaista. Vielä minuutti 20 sekuntia ottelun kolmatta erää, ja eihän tässä mitään ekstra erää tarvita, ellei italialainen pysty käyttämään luvulla
tätä romanialaisottelijaa, niin silloin voisi jopa ekstra erä rätkähtää pöytään. Muussa tapauksessa ei kyllä romanialainen tästä vie 3-0 pistevoitoa ennen kaikkea tuon yhden varoituksen ansiosta. Sillä on iso merkitys, kun puhutaan kolmen erän kamppailusta. Tämä on hyvä tuomari muuten, Simo, tämä koko ajan tasalla ja menee väliin ja hoitaa köydet. Kyllä, kyllä. Vladimir on vanha tuttu tuolta. Tai nyrkkeilyn MM-kilpailussa todella kokenut tuomari niin nyrkkeily kuin tai nyrkkeilyn puolelta. Ja hän on kyllä mukana ottelussa todella mainiosti ja pitää ohjat käsissään, koska tämäkin ottelu olisi voinut mennä aikamoisen sodaksi, jos olisi antanut sitten kahden tuulimyllyn huitoa siinä vaikka kuinka paljon. 20 sekuntia aikaa. Taas koukku ja sieltä lisää. Ja nyt italialainen niskasta kiinni, polvitekniikka ja kuin varkaan hän pääsee osumaan myös oikealla yläkoukulla. Kaksi väsynyttä miestä ja siltä näyttää, että tyrmäystä kautta luvunlaskua ei enää tule suuntaan eikä toiseen. Hyvin epäpuhdas ja sekava ottelu on saatu päätökseen. Italialainen opettaja Luca Panto on aivan puhki. Poistuu omaan kulmaansa katse maata kohden tietäen, että nyt tuli korville. Ja kotiyleisö pääsee juurimaan Ion Ihtimojen voittoa. Näin vakaasti uskotaan täällä, mutta jos tietysti tuomarit haluaa nähdä tämän kaltaista sotaa vielä lisää, niin voisi herrat heittää vaikka ekstra erän pöytään, mutta ei kai näin voi edes ajatella käydä. No ei missään nimessä. Kyllä tuo varoitus oli isoin naula tuohon Luca Panton arkkuun niin sanotusti ja selvä pistevoitto kaikkien, että menivät aivan varmasti tuonne Ion Ihtimoelle, punahanskaiselle kotikylän pojalle ja todella raaka esitystä ja teknistä osaamattomuutta kyllä italialaiselta Luca Pantolta. No niin, kotikehän voitto ja kotiyleisö pääsee juhlimaan, oikeutettu voitto. Ei minkäänlaista kotikehän tuomiota, siitä ei ole kyse. Ja nyt Simo alkaa tavallaan kolmen otteluun huipentumaan, eli jos tähän asti on jaksanut valvoa mukana, niin kannattaa edelleen olla. Katali Morosanu, Ibrahim Arab, eli Morosanu suuri paikallinen tähti. Sitten tulee Popsap kehään. 170 kiloinen lungu on hänellä vastassa ja lopulta sitten illan turnauksen finaali. Joten hienoja matseja vielä odotettavissa. Buonasera Pietraniemc! Buonasera Romania! Mă bucur enorm de mult că am avut posibilitatea să vă am ca suporter. Este o plăcere pentru mine să vă dedic vouă această victorie. Vă mulțumesc pentru susținere și bineînțeles urmează tradiționalul aruncatul mănușilor. Varmaan aika upea fiilis ja siitä vielä kintaat muistoksi yleisölle. Kotiyleisön edessä kovan taistelun jälkeen hyvä voitto. Nämä on hienoja hetkiä ja siellähän meinaa tulla yksi ottelu lisää katsomon puolella. Kyllä, kyllä. Ensin siinä kaverita hieman nauretti, mutta sitten mennä tiukemmaksi jo tuo vääntö, mutta onneksi sitä selvittiin ilman kunnon rähinää tuolla katsomossa ja todella iloinen oli Ion Ihtimoe tästä omasta voitostaan ja pelkkää hymyä, iloa ja sitten vielä pikku terveiset tuonne katsomoon näiden hanskojen merkeissä, niin siinä on vallan mainio muisto sitten näistä Romanian Supercombat-turnauksista. Seuraavaksi pitäisi tulla sitten jälleen kerran Sam Bakalin Fight Club suurlähettilään haastattelu tuolla Piatra Neam Sport Areenalla Romaniassa ja voittaja tietenkin sitten mikrofonin toisella puolella Ion Ihtimoe. Bob Sapille vaaka muuten pysähtyi eilen lukemiin 165 kiloa ja vastustaja Lungu Aleksandruulle 170 kiloa, eli tällaista upeaa tapahtumaa on tulossa.
He's very high. Now he's tall. So I say I must blocking low kick and middle kick and the knee, because you see very dangerous with the knee, and try with the punch. I training only for just a moment. I want to show you abdominal. Yeah, okay, I see. You know, I want to prepare only for the punch, because I say this is the key for this this victory. And it was okay. I saw that anyway, your stamina was very good in front of your public. She was amazing. You know, I feel very, very good when I feel these people. This is my power. This is my people. It's not my victory. Ja tässä tulee valtavat kiitokset myös yleisölle, ja tässä voittaja vielä toteaa ja kertoo, että nimenomaan lyömistä hän painotti harjoittelussaan ennen tätä ottelua, eli nyt jätettiin se korkea potku kuvioista ja meni.